Moikka, mä oon Henna Blomroos. Mä oon pelannut Team Pro-diskuksessa noin 4 vuotta. Ja moikka, mä oon Kettusanne ja mä oon pelannut tiimissä 3 vuotta. Eli mä oon pelannut Virossa 3 kertaa ja 2 eri Eurotour-radalla. Mä oon pelannut itse 2 kertaa 2 eri radalla. No Fore mä käytän lähinnä lähäreissä, eli niissä käyttää mielelläkin, mutta ei hirveästi vielä muuten. Joo, en mäkään itse tossa pidempää matkaa en heitä Forella, mutta jotain alle 50 lähäreitä. Mulle paras osa-alue on drive ja puttaamisessa ja lähipelissä on paljon parannettavaa vielä. Ja mulla ehkä taas täysin päinvastoin, eli mulla parasta on ehdottomasti puttaaminen, sit lähärit ja sitten ehdottomasti drivissa pitäisi saada mittaa ja kehittää sitä. Mulle mitattu ennätyspituus on 136 metriä vuonna 2014 ja nykyään voi olla, että menee jo vähän pidemmällekin. Mä en ole oikeastaan koskaan mitannut, mä en ole ihan varma mitä mun drive tällä hetkellä menee, mutta mitä uskaltaa sanoa, niin se on 80 jotain. Eli mulla on puttereista backissa Spartaa basickinä. Mä käytän sitä ihan puttaamiseen, mutta lisäksi sitten lähäreihin. Eli siinä on tosi hyvä liito, se on tosi suora kiekko ja sitä saa kulutettuna myös sitten heitettyä hyvin antsaa. Toisaalta löytyy sitten vakaampia, niin niitä tulee käytettyä lähärejä aika paljon. Sitten multa löytyy basic jokeria ja sitä mä käytän sekä rysty että fore lähäreihin. Ja tää on vakaa kiekko, tähän pystyy aina luottaa, niin tää on semmonen hyvä ja varma kiekko. Joo. Multa löytyy packista premium jokeria ja ultrium jokeria, mitä mä käytän sit hyssäheittoihin ja lyhyisiin foreantsa-heittoihin. Se on aika varma kiekko tuossa tuulessa ja pitää kyllä varmasti. Sitten multa löytyy ultrium Spartaa, mitä mä heitän vähän kovempiin lähäreihin, vähän pidempiin lähäreihin. Sitten löytyy basic Spartaa, millä mä puttaan ja heitän sitten lyhyemmät lähärit myös. Mä käytän midareista premium midaria. Mä käytän sitä vähän kovempiin suoriin heittoihin ja sitten kun tarvii päästä vähän vasemmalle, niin sit tähän voi luottaa kyllä. Sitten mä käytän myös tätä uutta Staria. Se on aika suora ja alivakaa. Se vähän riippuu olosuhteista, mutta sillä mä sit yleensä heitän oikealle kääntyvät heitot. Ja sillä mä myös korvaan tätä basic midaria ensi kaudella varmaan aika paljon. Eli niillä mä heitän aika lailla samantyyppisiä heittoja, eli antsaa oikealle aika paljon. Mä käytän midaria itse asiassa erittäin vähän. Mulla on jossain vaiheessa ollut, että mulla ei ollut midaria ollenkaan backissa, mutta tällä kaudella mulla oli basic midari. Ja sitä mä käytän suoriin heittoihin, lähäreihin ja erityisesti sitten, jos on tämmöisiä alamäkiheittoja, niin niihin, eli se on tosi suora kiekko. Toisaalta sitten joskus tuulessa premium midaria. Drivereista mä käytän laseria aika paljon, se on sitten taas hyssäflippiheittoihin ja suoriin vähän lyhyempiin heittoihin kanssa. Se on aika suora, liitää aika paljon oikealle, mutta sit se ei ota niinkään paljon takaisin feidiä. Sitten mä käytän myös aika paljon slidea, se on sitten taas semmonen, liitää hyvin, mutta se ottaa myös sit takaisin feidiin ihan hyvin, että suurin piirtein suorassa linjassa lentää sekin, mutta sitä on sitten kivempi heittää aukeamalla. Ja sitten mä käytän raceria, se on mulle tosi ylivakaa kiekko ja mä käytän sitä sitten enemmän vastatuuleen ja sitten myötätuuleen mä käytän sitä enemmän hyssäheittoihin, että toi tulee varmasti takaisin. Sitten mä käytän aika paljon titania, mulle se on vähän vakaampi kuin laseri, tää ei käännä yli, että voi luottaa, että varmasti tulee suoraan ja sitten feidaa vasemmalle. Mä käytän pääasiassa laseria. Eli laseri on tosi suora kiekko ja sitten mulla on basic lasereita, niin tämmösiin se on alivakaa kiekko, pystyy heittää antsaa, pystyy heittää suoraan, saa kulutettua paremmin. Sitten toisaalta mulla on
paljon vakaampia laasereita, eli ultrium-laaseria ja sitten premium-laaseria. Mutta siinä on niin hyvä liito siinä kiekossa, että mä pärjään tosi pitkälle sillä kiekolla ja siihen luottaa kyllä. Jos sitten tarvii jotain vakaampaa, esimerkiksi tuuleen, niin mä käytän jonkun verran ultrium-legendaa ja sitten toisaalta joskus slidea. Niitäkin löytyy alivakaampia ja ylivakaampia, niin pystyy sitten tilanteen mukaan valitsemaan mitä tarvitsee. Elikkä nyt tällä hetkellä on valmiina ainakin flipperiä, joka on nimensä mukaisesti semmoinen flippaava kiekko, eli on nyt tulossa sitä odotettua alivakaampaa kiekkoa, ja se on myös nopeampi kiekko. Ja sitten toinen nopeampi on fasti, jossa on vähän leveämpi rimmi, vähän vakaampi, mutta myös semmoinen mielenkiintoinen uutuus, jota on päässyt jo tuossa testaamaan. Ei ole vielä hyväksytty, mutta kuitenkin tulossa. Mulle tavoitteena ensi kaudella on pelata mahdollisimman hyvä kausi ja saada reeniä paljon alle. Ja vihdoin oikeasti onnistuu pitämään tasasta peliä. Sitten mulla on tavoitteena kiertää Pro Touri Suomessa ja sitten Eurotouri tai Europro Touri, en ole ihan vielä päättäneet kumpaa, mutta SM-kisat Suomesta ja sitten Euroopan Open ainakin Suomessa Nokialla. No, mulla on tavoitteena 2017 kaudella keskittyä paljon lajiin, saada hyvä kausi, pelata paljon kisoja Suomessa ja ulkomailla niin kuin olen tehnyt tähänkin asti. Tarkoituksena on kiertää ainakin Pro Eurotouria, ehkä jotain Eurotourin kisoja, sitten Pro Touria Suomessa, SM-kisoja ja katsoa sitten muita kisoja tuossa kauden mittaan.